Niin, terve taas kaikille. Täällä on Pele. Pitkästä aikaa pelataan pelivideoita. No tehdään pelivideoita pitkästä aikaa. Ja nyt olisi Agario ja tähän mä ilmeisesti saan nimen ja mä oon Suomi. Eli tässä on ideana kasvaa ja syödä pienempiä ja kiusata pienempiä. Älä! Kiia on ilkeä. Älä! Spider-Man! Sun pitää suojella mua. Sä oot sankari. Suojele Suomea. Älä! Spider-Manista on tullut pahis. Maailman reuna. Mitä nää tekee? Se ei... Niin, ei voi ilmeisesti. Agario. Uimuskore on 230. IP. Oot sä Joppi, hei. Älä! Kuka sä oot? Älä kiusaa mua. Ei. Se meni sinä turkos iso tyyppi syö toi IP. Se olisi niin kiltti. Kato, tavara toi. Mä en just sanon tätä vaarattomaksi. Mä oon Doke. No niin, nyt mä oon koira. Sinut mä syön. Haluaisin jonkun. Mä en ole koskaan onnistunut syömään ketään. No, mut syödään aina. Tässä pelissä mä en ole mikään kovin hyvä. Hei sut sinä. No on selvä, ikuinen häviäjä. Häviän aina. Mä oon ikuinen häviäjä. Miksi aina minä? Noniin, ton mä syön. Ei! Mä kuolin sydämelle. Pitäisi olla kiltti mulle. Sydämet on kilttejä. Se pitäisi rakastaa mua, kun mä oon koira. Steamy. Voiko se olla semmonenkin? Mä haluan olla seuraavaksi semmonen. Joo, mä menin suoraan sen suuhun. Noniin, mä oon Steam. Ei. Ei pelkkää S. Noniin, Steam. Tää on hieno. Reuna. Ei, noniin. Ollaan Steam. Jatsi, hei. Okei, mulla on kyllä aika paljon kehittymisen varaa tässä pelissä. Noniin, A. Mä haluan syödä sut. Syön sut. Noniin, eikö se on mua isompi? Ei. Tolla on paljon rahaa. Kuka on näin iso? Suojele mua. On pienempi. Ei, mä melkein parantaa sun Putiini. Älä syö mua. Kuka sä oot? Kuka tää on? Tai joku silmälasipäinen. Tää on hieno. Mistä tämmösiä saa? Mä en halua sen suu. Sir, älä syö mua. No niin. Lella. Älä syö mua nimetön. Vai oot sä nimetön? Oot. Sulla ei nimeä. Älä. Kuolen aina. Saatin vielä syötyä ketään ja nyt lagittaa muuten. Okei. Nyt. Mä en oo kukaan muu kuin herra Hymynaama. Syötiin ennen kuin mun nimi pääsi näkymään. Noniin. Mä kuolen koko ajan. En oo hyvä tässä pelissä, vaikka oon kuvannut. Tää on kauheeta. Älä! Turkki. Älä syö mua. Turkki, älä! Sulla on muitakin.
Älä kiusaa aina pienempiä. Älä, lol. Lol, haha, lol. Lol. Et saa mua kiinni, lol. Lol, hidas, lol, lol. Lol, lol, lol. Se on hidas, lol. Au. Joku jynbö söi mut. Okei, nyt mä oon... Mä kirjoitan koko ajan ert. En mä mikään ert halua olla, mun pitää olla ert. Maapallo. Syö mut. Syö se. Syö mut. Noniin, kiitos. No niin, nyt mä haluan olla maapallo. Hyvä. Nyt on hieno. Ui, kuukin pystyy olemaan. Turkki. Okei, mä oon Mars. Mun planeetta. Kuka sä oot? Toi on aika iso. Mitä täällä tapahtuu? Mä haluan syödä jonkun. Syöks mä jonkun? Mä haluan syödä ton pienen. Ei, ei! Mä niin kuin häviäjä tässä. Mä syön sut. En mä voi, sä oot mua isompi. Mä syön sut. Oi, Finland! Finland! Täällä on joku suomalainen, ehkä. Pitää olla Finland. Oliko? Mä näin jotain sinistä, valkoista. Se oli vaan tuo. Doke, koiria. Älä syö mua. Nyt mä haluan kasvaa isoksi. Isoksi pojaksi. Nyt mä oon niin iso. Varmaan mun enkka. Mä haluan syödä sut. Nam. Haluatko vaihtaa nimeä? Kuolin sille. Niin suoraan sen suuhun. No, mutta tähän on hyvä lopettaa. Sanokaa, jos tykkäsitte ja haluatteko lisää ja ehdotelkaa, mitä pelejä mä voisin pelata. Ja laittakaa tykkäys, jos tykkäsitte ja jos ette tykännyt, niin laittakaa tykkäys. Joo, ja se olisi moro.